mies, joka on kisan kakkosena ensimmäisellään 86-24. Ennen uutisia nähdyn 3000 metrin miesten kisan aikana heitettiin ensimmäisellä kierroksella kovia tuloksia. Ja näin lähtee Hektin keihäs toisen kerran ja lentää pitkällä, lentää kauas ja on yli 90 metriä! Siinä oli saksalaisen vastaus Jan Selesnille ja tämä oli komea kiskaisu. Loistava veto. Näin lähtee Hektin veto ja kyllä siinä ilmekin kertoo, ettei keppi kovin lähelle jää hänen jalkojen juurtaan ja yli 90 metriä. Siellä se on 92-60. Oma ennätys paranee yli 2,5 metriä. Kyllä, ja siinä oli kyllä... Sergei Makarov, really impressive. He's the only man to have thrown over 90 meters this season. But he does tend to be a little inconsistent. He throws big at the start of his season and never really seems to achieve that same level, that same distance later on. But let's see what we can do for the 30-year-old. 90.11, he struck for his season's best. He'll be expecting to challenge Zalesny for gold, and that could well put him in the gold medal position in this first round. Varnik through 85 meters 17. Makarov looks like he may be just over that mark. In qualifying, a modest distance for him. But it was his first throw, and that's all he needed to do. Isn't it? Julius Jäger in eighth place, the Commonwealth champion, but he is world number one this year. 82 meters with his second round effort, Jäger. Very, very squat and powerful. Fabulous run up. Very, very fast arm from Jäger. Oh, that looks big. It looks huge. Jäger has gone out way, way beyond 90 meters. That's about 92.5 meters. He already topped the world rankings with just over 91. That is monstrous. It puts Jäger up in the top four or five in history. Goodness me, 92 meters, 72 has come up. It's the third longest throw ever. Kenya may well be on their way to yet another gold. He's already proven himself a great champion. But, varmasti kovassa kunnossa ja nyt sitten ensimmäisellä pitäisi räjäyttää heti pottiin, jotta saataisiin vähän värinää tähän keihänheittokilpailuun. Ja Parvinen varmasti on satsannut paljon tähän ensimmäiseen heittoon. Ja kuinka se sitten löytyy syödään? Huuto on raamassa, tulee hirmuisen pitkälle. Tulee pitkälle. Katsomossa nimittäin nyt tulee kyllä pitkä heitto. On hirmuinen veto. 24-vuotias Joensuun katajan hirmu tempaisi. Näette sinne, keihäs menee. Menee päälle 90 metrin. Aivan hirvittävä paukku tähän alkuun heti Parviaiselta. Janu Železnému patří pět nejlepších hodů historie. Tenhle z Německa je jen nejdelší. Tenkrát o 282 cm překonal svůj vlastní světový rekord z roku 1993 do 6 hodů. Držel a v současné době